FAME-kampus on avoin kaikille yrityksille. Että totta kai tässä toimitaan FAME-ekosysteemin puitteissa, mutta me toivotetaan kaikki yritykset ja itse asiassa myös tutkimusorganisaatiot tervetulleeksi tänne kampukselle toimimaan. Me DIMECCissä koordinoidaan kaikkea, mitä kampuksella tehdään. Ja me tarjotaan myös sitten meidän kautta laaja kattaus erilaista tukea ja apua kaikille yrityksille. Kun täällä joku yritys kokeilee, ehkä vähän epäonnistuukin, joku toinen yritys kokeilee jotain toista, onnistuu tai epäonnistuu, mutta kun tietoa jaetaan avoimesti näistä 3D-tulostuskokeiluista, niin sitten se vauhdittaa ylipäänsä kaikkien yritysten oppia 3D-tulostuksesta. At FAME campus, we have a metal 3D printer branded from US. It's an M290 machine, and it's equipped with gas atomized metal powder. This enables us to use the best top-notch of the technology, particularly for the realization of tools, protos, parts, and also tests. Tulostaa asioita FAME-kampuksella tukee Wärtsilän innovointia monella tavalla. Me pystytään tekemään asioita, mitä me normaalisti ei kokeiltaisi, koska meidän rima on alempana FAME-kampuksen ansiosta. Me pystytään kokeilemaan ihan palasia ideoista, ei niinkään, että me pyritään tekemään jotain lopputuotetta suoraan ykkösellä maaliin. Me pyritään täällä hankkimaan paras ymmärrys tästä teknologiasta, jotta me voidaan myös opettaa meidän toimitusketjua ja toimittajia sen käyttöönotossa ja hyödynnyksessä. It's possible to create complex parts with really intricate geometries and with the design freedom that was not achievable with traditional manufacturing technologies. Moreover, it has a very high quality in terms of dimensional accuracy and material properties, and enables to obtain complex structure, such as lattice design structure, organic structure, and particularly also in the field as aerospace, biomedical, or in manufacturing industries in general. This has been the top-notch benefits of the usage of this technology.